näin pyörii kärryn uudet akselit ja nyt on semmonen tilanne, että meillä on renkaat paikallaan, mutta kärryhän ei todellakaan ole siinä kunnossa, että sitä pystyisi laskemaan vielä alas. Vaan nyt ollaan siinä tilanteessa, että kun ollaan lähetty tälle tielle, että laitetaan uutta alle, niin nyt ollaan nimenomaan sitä aloitettu tekemään. Mehän tultiin säästään tämä vanha, että sehän lukee Haldexi. Liittyykään tää jotenkin niin kuin Audin vaihelaatikko, niin se on Haldexin laatikko. Niin tänne näkyy nyt täällä näin, niin ollaan vaihdettu uudet letkut, uudet liittimet ja tää on nyt tehty sillä lailla, että me ollaan laittu paikalle ja sitten niin kuin näkyy, niin täällähän on vielä vanha letku, tai siis niin, putki. Niin laitetaan eka paikalle sillä suurin piirtein se. Sitten vasta reititetään tuo uusi letku ja laitetaan se kunnolla kiinni, niin saadaan se heti oikea mitta. Truckshopilta käytiin hakemassa vähän putkia ja letkua, niin saa sitten hyvän niistä. Täällähän on nyt yksi ilmasäiliö paikallaan. Toinen ei vielä oo, koska sitä ei saa, kun tää pukki siirtää ennen sitä pois sitten sivuun tosta. Mutta vieläkin tämä osaa kyllä niinkö yllättää, kuin kivan näköinen se on, kun siinä on tuore maalipinta päällä. Kyllähän se niinkö näkyy, no ehkä siitä se johtuu, kun tää on niinku puoli kiiltävää tällä hetkellä, niin tää peilaa tosi paljon, missä on niinku ruostetta ollut enemmän, niin sehän on tämmöstä niinku kolua, että semmoista vähän niinku pikku aknea siinä meinaa olla, mutta sille ei maha mitään, mutta se on joka tapauksessa hyvä, että nyt siinä on kunnon pohjamaalit ja kunnon pintamaalit, niin se kyllä haukkuu tämän kärry iän loppuun helposti. Tää on joulunpyhät meillä on ollut KK-modulla, täällä on halli ollut hiljaisena, niin me ollaan pystytty pitämään kärryä täällä ja värkätty, mutta nyt edetään viimeistä viikonloppua, eli joudutaan tosissaan värkkäähän sillä, että me saadaan tämä kärry pois täältä. Me vaihdettiin silloin aikaisemmin jo 15-napainen pistoke, eli tämä vaihdettiin sen takia uusi, että tämä on niinku yhdellä vaan, koska vanhemmat kärryt oli sillä, että niissä on 2. Niin me laitettiin tänne tää yksi 15-napainen pistoke, mutta silloinhan meillä oli vielä 2 7-napasta johtua täällä. Laitettiin, tämä vejettiin jo tuolla sisällä ja se menee tuonne boksille, niin nyt tuli 15-napainen sitten oikea kaapeli tänne. Niin me laitetaan tämä kaapeli tuohon pistokkeeseen, mikä on uusi. Tästä ei ole kertaakaan vielä mennyt, tämä johtuu pitkin sähkö, niin vaihdetaan ja päivitetään se siihen. Tämähän me ollaan kanssa maalattu ja tänne on laitettu nyt Duomatikki on paikalla, eli tämähän oli alakuiset tämä kärry semmoisella ihan erikoisilla niillä liittimillä, millä se ilma kulki. Niin tää on nyt kuitenkin se yleinen, mitä käytetään Suomessa. Mä en tiedä, onko tää Euroopassa edes niin käytetty, mitä se on Suomessa kautta Pohjoismaissa, mutta toivotaan, että se nyt joka paikassa suurin piirtein tämmönen on, että jos tää pitää siirrellä jonkun muun, niin ei tule sitten yllätyksiä siinä. Ja samoin niin sai vähän siistittyä näitä letkuja ja putkia, niin saadaan tästäkin asiallisen näköinen, kun kaikki asennetaan paikalle. Tämähän on APSin yksikön johto ja tätä ei tulla vaihtamaan. Tämä on hyväkuntoinen tämä johto ja tämä vaikuttaa siltä, että tämä on jossain vaiheessa laitettu uudet kaikki nämä, niin ei lähdetty siihen sitten koskee ollenkaan. Sitten me ollaan päätetty tämmönen juttu, että jos esimerkiksi joskus vaikka jää tuo johtopaikalle veturiin ja se nykäisee rikki, niin tänne ollaan laitettu, niin meillä tulee tuo sähköboksi, niin se on täällä ja nämä on laitettu, kato tänne kiinni sitten kokonaan, eli me laitetaan ensimmäinen sähköboksi tämmönen, mistä saadaan valoja ohjattua, niin tähän alkuun. Ja sen jälkeen me laitetaan tuonne perälle. Ja se laitetaan sinne perälle, niin siitä meillä on sitten, että jos pitää vaihtaa esimerkiksi kaapeli tähän etuosahan, niin meillä on yksi pätkä tässä, sitten meillä on toinen pätkä menee tästä boksista tuonne takaboksille, ja sitten sen jälkeen sieltä haarautuu joka paikka ja tästä haarautuu joka paikka. Ja se helpottaa meillä huomattavasti sitten, kun laitetaan äärivaloja tai jotakin muita sivuvaloja tähän, niin se helpottaa sitten sitä. Täällä on tosiaan tää toinen boksi vielä, mikä tulee sitten tonne takaan, niin senkin on hommannut jo tuohon. Ja tosiaan kärryhän on pyörillään ja vaikuttaa ihan hyvältä, mutta nyt jatketaan sillä asialla, mitä mä oon tehnyt aikaisemmin, eli laitetaan näitä ilmaletkuja paikalle ja saadaan ilmaletkut ja tasosajat paikalle, niin sitten tämä homma taas etenee yhdellä asialla eteenpäin. Jaha, pitäisiköhän ottaa tämä nyt mukaan ja mennä tuonne alas. Vähän on tällainen mennyt happamaksi.
osasta näistä paikoista, eli tuossa on pultti poikki ja tuosta meni tuo poikki. Katsotaan, joudutaanko jossakin vaiheessa ruveta vaihtaa, mutta nyt nämä, mitkä on niinku ihan ahtojumissa, tässä näet liittimet, niin en rupia ottaa auki niitä, koska mun mielestä tämä ei ole vuotanut tämä kärry ollenkaan ja eikä olekaan vuotanut, niin ei lähdetä silloin ottaa tuosta niitä irti, koska ne nyt toimii. Vaihdetaan vaan letkut. Hyvä. Iltavuoro. Tuolla 8-milliset letkut ole aika hyvästi niinkö tullut valmiimmaksi. Eli saatiin tuonne ja siellä on tuo boksi paikallaan. Ja seuraavana alkaa sitten jarruputkien vaihto. Ja nääkin tosiaan olisi kyllä ihan ok kunnossa, mutta vaihdetaan uudet putket, niin saadaan varmistus siitä, että ei varmasti sitten ainakaan mene rikkiin. Tuossahan meillä on putkia ja hyvät tosiaan nämä työkalut, tämmönen oikea, mikä saatiin Truckshopilta lainaan, niin täällä lähtee kyllä tosi nätisti nuo liittimet irti tuosta. Kaikki pitäisi saada tästä fucking hiekasta nyt pois. Sitten tuo pitäisi putsata, mutta tuokin pitäisi putsata jotenkin ensin varmaan, mä en tiedä miten se, että saisi sillä lailla puhtaaksi, että sitä ei tule naarmuja siihen. Niin tämä pumppu esimerkiksi. Sitten kato Vainio rupeaa laittaa tuota, siellähän on levy nyt keulassa, niin tuo pitää tuokin laittaa paikalle tämä. Ihme, täällä on ilmalämpöpumpun sisäyksikkö. Otat sen asennuslevy irti siitä ja ruuat sen sinne seinään. Onko teillä semmosia toissa vuoden malleja jäänyt halavalla? Osataanko se laittaa? Hei, opetellaanpa ilmaa. Pumpua sen. Senhän saa sitten. Oja mennä sitten mun kämpille. Käskee Ville vaan tulla sitten kytkeä. Ei kyllä, ei ite voi. Mutta sä saat laittaa vaan ne aineet. Ei niitä. Vakuumoisen. Tyhjiö se ja apua mentä. Se on jotakin luvaavasta. Aika hiekki. Suodattimet on tukossa jo lähtenyt. Joo, sisäilmaongelmat on läsnä jo heti uudestaan. Kannattaako sitä ennen kuin sen katoon laittaa? Niin. Että kannattaa semmoista oppia, jos joku sanoo, että se pitää sen... Ei oo silleen sikkiä, se vaan on se levotettu Ville aseen. Elikkä pojathan olisi siinä halunnut ruveta laittaa ilmalämpöpumppua paikalle tonne, mutta sille ei saatukaan hyväksyntää. Eli laitetaan katto tosiaan ensin sinne. Ja Matti alkoikin laittaa sitten väliseinän eristyksiä, eli tulee Winfoami tosiaan tuonne väliseinän eristykseen. Ja sitten Juha ja Tepi alkoi laittaa tuonne taakse sitä alumiinipalaa tai rakentaa sitä. Eli nyt kun tuo kärry jatkui sen takia, kun siihen tuli tuo nostin, niin sieltähän uupuu vielä se pelti, niin pojat alkoi sitä suunnittelee ja katsotaan minkälainen siitä sitä tulee. Mitä täällä syntyy? Sähköjohtoja. Vetää tuo niin sanottu pääpiuha, mihin tulee kaikki valot ja YMS, niin laitettiin tänne levyyn taakse kotelo, eli keulalta syöttö tähän, tasakotelo ja täältä sitten taakse. Jyrki neuvoi, kun on tukkiautoissa tehden, niin Vurtilta löytyy tämmösiä hyviä koteloita, niin siinä on mikä se laatta on siellä keskellä, mistä se liitokset tehdään. Niin siinä on sitten kaikki värit ja merkit valmiina. Niin sitten kun Juha unohtaa tuolla nuppihin se pistokkeen paikalle ja vettää se siitä läskeneen irti, niin ei tarvitse vaihtaa se johtoko tähän asti. Ei tarvitse vettää perälle asti. Se on hyvä. Eli siis kaikki sähköt tulee alustaan uusiksi. Ja kaikki ilmat kanssa, niin ilmaputket ja
pussit ja kaikki. No nuo venttiilit jäi, ne oli mun mielestä aika tuoreita. Mutta mä vetelen tuon piuhan. Tuo semmonen kun värihin niin hölmempikin, jos saa tehdä näitä sähköitä. Semmosta. Joko puolet veet. Joo, etupää on kytketty ja tää vaan nippusitteella vettää nuo tänne. Täällä menee täällä pohjassa tämmöset pyörötangot, mihin saa nippusitteella hyvin kaikki johot ja putket kiinni. Veijään nyt heti ne sitten tuonne taakse asti kiinni ja siellä ne on vielä vähän auki, mihin me lyödään se rasia, mutta jätetään se sinne ylimääräinen taakse ja katsotaan mihin se sinne sitten tulee. Aika näyttää. Ehkä jo tämän viikonlopun aikana. Runkolinja veto ilmalle, tai siis että kun ilmasäiliöstä lähtee, niin se on tosiaan tämmönen tosi iso letku. Ja tämähän on niinku sillä, että kun se täyttyy, niin veturista kuitenkin itse asiassa tulee semmoista aika pienestä letkusta se. Mutta sitten kun tää tarvii tietyissä tilanteissa tosi paljon ilmaa tämmönen kärry, eli silloin kun sä jarrutat, niin silloin tuonne menee ilmaa jarruille, että se, että on niinku, tämmöisessä kärryssä on paineilmajarrut, eli silloin kun mä painaan, että nyt halutaan jarruttaa, niin se ohjaa tuolta yksiköstä ilmaa sen jälkeen kaikille näille eri meidän jarruille. Ja se sitten jarruttaa sitä. Ja sitä vartenhan pitää olla ilmaa tosi paljon. Ja mekin oltaisiin haluttu. Eli tarvii tosiaan paljon ilmaa, niin mä en viihtynyt ruveta vaihtamaan pienemmäksi näitä säiliöitä. Vaikka mä olisin kylläkin halunnut vaihtaa pienemmäksi, niin me oltaisiin vähän säästynyt tilassa sitten. Mutta nyt tosiaan niin mä veän tänne viimeiset letkut ja putket kiinni, niin päästään sen jälkeen laittaa nämä kaikki oikeaan paikkaan. Eli täällähän on alkuperäiset tämmöiset rauat, mihin me saadaan nippusiteille sitten kiinni nämä kaikki johot. Täällä menee tää iso johto, missä ohjataan sitten kaikki valot ynnä muut. Ja sitten meillä tulee maasyöttökaapeli, menehen tästä ja vaikka mitään, niin tästä tulee kyllä hyvä. Keittiökaapiasennuksesta sen verran, että tosiaan ensin merkataan hyvästi, että miten löydetään oikea paikka tuolle, mihin laitetaan meidän vedin. Ja se mikä tekee erikoisen näistä vetimistä on se, että niissä on myös sillä, että se saadaan lukkoon. Eli tätä kärryä kun vedetään, niin sehän liikkuu tämä meidän keittiö. Ja jos ei siinä ole tommosia stoppareita, niin silloin ne aukeaa sieltä milloin sattuu. Eli vähän meillä oli ennen bussissa oli semmoiset erilaiset, eli niissä oli niinkö lapsilukot, mutta nämä on ihan tarkoitettu niinkö matkailuajoneuvokäyttöön. Eli ne saa painettua lukkoon ja sitten kun sä pompsautat tuo ylös tuolta noin, niin sen jälkeen sitten se toimii normaalisti. Ja alas painettuna, niin se pysyy sitten lukossa. Joo, se on semmoista tämmösen rakentaminen. Kauanko tätä on nyt tehty? Kauan? Olisiko 3 kuukautta? Jos me oltais 3 kuukautta tehty, ja meillä olisi vielä 2 jäljellä. Me ollaan tehty loka-marras, joo. 3 kuukautta ollaan tehty, meillä on tammi-helmikuun aika. Kiire tulee. En mä tiedä, siis hyvällä tahilla ollaan tehty koko ajan ja tehdään edelleen ja mitään ei ole tarvinnut kiireen takia tehdä kompromisseja kuitenkaan, että Vielä. niin. Enkä mä usko enää tässä vaiheessa, onko semmoista mitä tavallaan mitä voisi joutuakaan tekemään. Ei viittis varmaan aivan heti aloittaa uutta kärryä tekemään, enkö tämä kärry olla. Ensi kaudelle toinen. Joo ei. Niin nyt kato joo, nythän tämä lyytikin hirttää. Merkkaapa nyt sinne vaikka metri johonkin tai joku tasaluku. Siis mulla on aina vaan yhden toleranssi. Se on milli, sentti, tuuma ja sitten lopuksi se vielä metrille vaan. Onko sä saat? Mitä sä haluat tehdä? Mitä sä haluat tehdä?
Joo. Kyllä se siinä tuli. Ajattele, jos se olisi väärinpäin. Mieti, tympäsisikö yhtään, kun ne pääsis tuon muovi irti tuosta ja huomasit, että se oli takana. Kärsikö tänne mennä päähän? Väärästi. Tuskin sä kovin paljon näköpäin. Mä haluan ainakaan paljon. Se oli niin hyvä, että tää antaa vaan pisteen. Niin hyvä on kuitenkaan. Oli joo. Siis se oli tämän päivän paras kevennys. Eli tosiaan tämä meidän seinämateriaali, mitä me käytetään, niin sehän on tämmöistä alumiinikomposiittilevyä. Pystyy käyttämään hyvin märkätiloissa ja ynnä muissa, eli siinä on alumiini ja sitten siellä on semmoinen joku kuitu sillä välissä ja sen jälkeen alumiini toisellakin puolella. Ja tämähän on siitä helppoa, että tähän ei tarvitse mitään muuta kuin leikkaa vaan oikeaan koko, eli tarkka mittaus, leikkaus, reikien tekeminen. Sitten pikkusen sovittaa, että jos passaa paikalle, niin laitetaan sinne sen jälkeen semmonen rakennusliima taakse ja saadaan liima sinne taakse, niin ei tarvitse mitään muuta kuin tukea ja laittaa se sinne paikalle, niin sinnehän sitä tulee. Ja tosiaan tosi helppo ja mukava laittaa sinne, että ei tarvitse tosiaan niin hirviä työtä käyttää siihen, että tulee kerralla valmista pintaa. Mihin on televisio lähdössä? Lähtee pois. Pois. Ei tuu ollenkaan. Ei ollenkaan. Oli vaan ees. Rupeisiko TV-lupaa tarkastajaa pelottamaan? Mihinkäs se on Juha lähdössä? Pois. Miksi? Miksi? Se vie liikaa tilaa. Sitä ei saa järkevästi laitettua tähän kotelua sille ja sitten pöytäryhmää tähän, koska se kaventaa suoraan tätä sitten tää sohova ja pöydän kulkuväliin. Niin, todennäköisesti johonkin. Sinne sitten tai jotain. Kyllä se leviää sitten. Yritämme kytkentä. Eli se minkä mä laitoin aiemmin se tuonne rasiaan, niin se on vehty tänne se johto ja se laitetaan sitten tähän liittimeen. Näihin on ikään kuin semmonen standardi olemassa, miten nämä tulee. Niin pitäisi periaatteessa onnistua laittaa nämä ihan oikein. Täällähän on vähän niinku väritkin olemassa. Siihen ne tullut. Tuommoinen. 15 nataa, niin kuin tää nyt on. Mutta kun ne on veetty kaikki piuhat uusiksi, niin näitä vanhoja ei enää käytä. Se tuossa oli puheen vaan, kun menee tuolla runkopalakeissa ja muuta, niin ei tiedä minkä kuntoisia ne on, niin nyt kun kertaa laittaa kaikki tuonne alustaan, niin laitetaan nyt sitten uudet piuhatkin, niin tietää, että ne on varmasti hyvä. Ei tarvi sitten jossakin Espanjaa auringon alla ihmetelläkään, ei toimi mikään sää. Saapa nähdä pöhiseekö. Minun ja Villen putkiliitokset. Ne on matikkaliitokset. 6 pussia tämäkin. Meitä on tulla Mafin kanssa, ei kerrassa mitään. Tää homma tulee vetelee ihan kummallisia reittejä. Aina joutuu oikaan. Kyllä jupisee. Jupisee tuolla ja näyttää. Tehtiin tänne tämmönen vale Linnecraft toi on noita nippoja, niin tämä näyttää niinku alaamilta, mutta kyllä se mikä ekaa kerran kun lähtee tällä niin sitten hoksaa. Tehtiin semmonen testi, että huomaanko katsottu insinöörit. Tuo pussi on pois pelistä. Tuolta puuttuu sisuuskalut, niin se menee vaan tosta läpi tämä putki. Vähän vuotta. Mutta tämä toinen puoli tehtiin. Täällä on sisuukset paikalla. Ei vuoja. Ei kannata tehdä semmoista aivan täydellistä. Tää on ei vähän jättää jotakin sanomista. Se näyttää täysin. Tuskin katsorikaan huono.
saadaan se tänne, vaikka porataan reikä tuohon. Ihan vaan tuohon. Siitä Eikö se pitäisi laittaa toisinpäin? No noin se on ainakin ollut. se pitää varmasti. Niin te nyt laitoitte tuohon noin päin. Joo. Eikä pelota yhtään. Eikö näin se käsketty laittaa? Siis se on niin... Meillä ei Matin kanssa psyyke kestä sitä juputtamista, mitä siitä tuli. Kato mikä löytyy. Pito. Tuon mä kyllä kääntäisin tämän eri lailla, kun se ei näin ollut. Niin. Mähän sanoin, että niitä voi ihan kääntää. Nyt ollaan Villen kanssa laiteltu tosiaan tässä näitä ilmaletkuja jarruille ja ilmapussille. Ja me on vaan vanhasta yksinkertaisesti otettu mitta ja katsottu mihin se menee ja mitä kautta ja laitettu uusi tila. Että pitäisi olla kyllä samanlainen miten ne on ollutkin. Ja onhan ne. Ville on siellä äheerettämässä ja sillä neulottuu jalkaa koko ajan. Se on niin kiva työasenne. Se ottaa omaa aikansa, tuokin. Hän nyt heti tuu tänne, kun mä sain ruutuaikaan, niin se on heti tuolla kärkkymässä. Kuva vaan Mattia. Kerro Matti niin hyvää juttu. Ei nyt, alkaa olla aika lailla kaikki sanottu. Kato, ei mennyt kauhean kauan. Niin se on jo aika syvällä tuolla akselissa. On, ja se otti supparinnikkoa. Mikähän oli se avainsana, mitä Mika onnistui käyttää, että se saisi nyt Kyllä sinne? me käytettiin avainsanoja täällä, ei Mika ei oo käyttänyt mitään. Ai jaa, no niin. Eikö Mika kysy, että miten näitä säädetään näitä jarruja? Ai jaa, niin, mutta se ei vieläkään tiedä sitä, että miten niitä säädetään. Jonne ei jaksanut olla kasseliin. Se oli liiga pitkä tarina. Se on niinkö silloin setä hautajaisissa, niin joku puhuu siitä silloin, että se oli yleensä, että siltä kysyi neuvoa, niin se siinä samalla kun se kertoi, niin kyllä se oli likaisempi käsistään, mitä oli se kysyjä itse. Että Raimokin vissiin ruukas näyttää ennemmin mitä Tulipa katsottua taas liian lähellä. Niin. Tämä näyttää kyllä nyt tosi hyvältä tämä. Mitä tykkää Siihen nähden mitä tämä oli silloin, kun tämä lähti tuolta Rahavosta. Niin jo. No mitä tykkääkö mä laitoin iskarit sinne tai Perttu tuli vähän auto. Tai onko se Mä laitoin. Joo, ei kyllä ne. Ja jouset laitoin siihen ja tää pystyy yhtiä kehuun, kun Perttulle riittävän kaukana. No niin, eli nyt sitten siirryttiin seuraavaan vaiheeseen, eli täällähän pitäisi saada nyt meidän toi takavalon paikalle, kun me ollaan leikattu vanha pois, niin me tehtiin tosi kulmarauvat, jotka tulee kiinni tuonne pohjaan näin, ja tähän tulee sitten vain takavalon pultin reikä tulee tuosta, ja tämä pultataan sinne korihin kiinni tuolta, ja sitten tuonne runkoaisaan, tai siis takapalakkiin, niin tuolta. Ja sitten me saadaan se siihen oikeaan paikalle. Ja tämän, kun se on kiinni siellä, niin sen jälkeen siihen tulee sellainen pelti vaan sitten päälle, niin nämä ei näy sieltä, mutta tehdään tämmöistä, kun on vähän tämmöistä heppasemmat, että ei tehdä mistään hirviästä pellistä. Tämä on Ost-Est lamppu, jossa on näköjään tuommoinen poronkuva. Mitkä nämä oli? En muista merkkiä, mutta Valostoreilta on valot. Tiedättekö mitä muuta sieltä Valostoreilta saa? No sieltähän saa näitä ohtalamppuja esimerkiksi. Ja mikä parasta, meillä on nyt tämmönen. Eli nyt kun sä menet pihalle ja sä et tarvitse katsoa sitä valoa, niin meillä on tämmönen latausteline tässä. Ja mikä parasta, niin KKM-koodilla te saatte 10% alennusta näistä kaikesta. Eli voitte hommata vaikka itselle tämmösen Lumonite ohtalampputelineen. Tai sitten niihin vaikka moottorikelekkaan pikkusia valoja tai sitten muita ohtalamppuja tai sisävaloja ihan mitä vaan. Tai sitten vaikka autonpesuaineita sitten tuolta Autoduden puolelta ja nekin samalla koodilla KKM, niin saa sitten 10% alennusta. Nyt lähdetään katsomaan, tuleeko ne valot paikalle vai ei. Nämähän on tosiaan nyt, tämä oli erittäin tärkeää, että tuli oikeanlainen, koska kärrysä pitää olla tämmönen kolmio täällä. Ja se on tosi jännä siitä, että niinku perus veturissa, niin siinä ei ole tämmöistä kolmiota, mutta kärrysä pitää olla tää kolmio. Ja nyt miten nämä valot tulee, eli me tehtiin tuossa aikaisemmin nämä kulmarauvat. Niin nämä kulmarauvat laitetaan tänne paikalle näin.
se laitetaan tuonne pultilla tuolta kiinni ja täältä alhaalta laitetaan tänne pultilla kiinni. Ja näitä nyt sitten tietenkin 4 kappaletta, eli molemmin puolin. Ja tässä on semmonen, että kun nämä valot laitetaan nyt tähän, niin nehän pitää olla, siinä on se poronpää, se pitää olla oikein pää ja tää kolmi on oikein. Ne laitetaan paikalle tähän, pultataan kiinni ja katsotaan, että ne on suorassa. Tässä on sillä, että kun me laitetaan näet, niin me voidaan sitten, jos ne ei tule kunnolla suoraan, niin pikkusen ajaa isommaksi tätä 8 mm reikää, niin sitten se antaa vähän pelivaraa meille sitten säätää se kunto. Mutta miksipä se ei olisi nyt suoraan kunnossa. Nehän nyt voi mennä vähän näin. Bing, bong, bong, bang. Niin voi, mutta nehän on nyt aika linjassa. No niin, kirjoitaanko? Eikä sitten sillä lailla hampaat irvessä. Onko viimeisen päälle näköinen paketti? Häh? Hei, onko se rekkamies täällä? Eemi, rekkapena. Onko se siellä välissä? Jaa, no en mä sitten sitä halua tänne. En mä tiedä, sen voisi ottaa kyllä pois. Miltä se näyttää? Tää on hyvä. Tästä vähän vielä oikealle, niin se pelti tulee vähän, tiedätkö, siihen keskelle. Näinkö? Niin se tulee, kato sitten se jää vähän sitä soilua niinkö. Niin tänne. Niin. Tämä olisi hirveän helppo merkata tussilla reijä. Oisko? No, kyllä mä joudun nyt ottaa kuitenkin tuo Eemin tuolta, että se tulee sanoa, että mihin nämä laitetaan. Ai sa... No mikä on ees? No tää on nää johtojen läpiviennit tulee tästä kohtaa. Tee sä et sen vertaakaan. Ei oo todellista. Tekee 30 milliset reitit. Joo, justiin sen kohdalla, eikö? No varmaan aika lailla. Keskellä. Keskellä. Sehän sattuu aika lailla. Ei tarvis siirtää, kuuleko. 3 senttiä laajempi. 4 senttiä. Minusta se olikin vähän huono sako. Mä oon done. Mä lähden kotiin. Se oli touhun päivä. Eli nyt saatiin alusta oikeastaan valmiiksi. Eli meillä ei ole enää siellä mitään. Nyt on tuoreet letkut, kaikki systeemit on laitettu. Takavalot saatiin toiselle puolelle paikalle, toiselle puolelle joudutaan pikkusen vielä muokkailemaan sitä, mutta on hyvällä mallilla sekin. Sähköjohot on vejetty, eli nyt on kaapeloinnit, kaikki on tehty, eli kyllä tämä etenee ja sisälle ollaan saatu, mutta kiirehän meille tulee, eli tämä kärry olisi tarkoitus saada American Car Showhun valmiiksi, sinne ollaan menossa ja ei mitään. Hyvästi etenee. Nyt jatketaan, tai siis seuraavalla kerralla jatketaan. Kiitos, hei hei.